Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tällä hetkellä New Yorkin lentokentällä ja nyt pääsette mun matkaan mukaan, kun mä lennän Los Angelesiin mun kämppiksen kanssa viikon lomalle. Kello on tällä hetkellä 2:30. Me ollaan nyt muutama tunti tässä ja sit lähtee 6 tunnin iltalento Los Angelesiin, joten... Hyvää huomenta! Terveisiä Los Angelesista. Me ollaan just käppäilemässä aamupalalle. Kello on vasta 8:30. Me ollaan tosi ajoissa, kun me ollaan käyty jo suihkussa ja laittauduttu. Mutta ai että, ihanaa olla viikonlomalla täällä. Ja täällä on mun seuralainen. Welcome to our LA trip! Sitten vähän aamupalaa, tällainen granola bowli. Me tultiin kattoo skeittaajia. Me tultiin nyt tänne rannalle vähän käppäilemään. Tää on valtava. Mutta siis ai että tää lämpö. Ihanaa. Oh, there's a surfer. I'm gonna film him. Yeah. Siis tuolla vedessä oli hylje. Mistä jo? Where is it? Tuolla se hylje menee. Se oli tuolla. Backsup. Me tultiin nyt vaihtaa rantavaatteet päälle, koska me mennään vähän tonne rannalle ottaa lepiä. Me käveltiin jo 10 000 askelta. Käytiin nostamassa pyyhkeet ja nyt me tultiin tänne rannalle. Look, it looks so huge. Oh yeah, it is huge. Yeah. Ah. 2,5 vuoden tauon jälkeen mä oon takaisin rannalla. Kello on 4 ja mulla on jo 18 000 askelta. In real life it's like 10 times greater. It's always like that. Me lähdettiin nyt rinksuille. Me käytiin hotellilla vähän lepäilemässä ja me käytiin myös kaupasta ostamassa vähän juttuja, kun meillä on jääkaappi, mutta yhdet rinksut jos jois. Do you know what is drink? So, yeah, drink. Yeah. What is that? Oh, moon! Oh, that's the moon! Me juotiin tässä drinksut ja nyt me lähdetään etsiä ravintolaa, mutta toi nainen sanoi meille, että have a good night. Ja sit mä sanoin, että you too, mut mun kämpis vastasi, että good night. Ja kello on 6:50. Joten me sanottiin, että hyvää yötä. Hyvin meni.
nyt etsimään ravintolaa. Well, it's like those are tourists. Yep. Täällä rannalla on spinning-tunti käynnissä. Näyttää niin hauskalta. Yeah, I didn't see. Me tultiin nyt heti aamusta kiertelemään kauppoja tänne Santa Monica downtowniin, joten nyt yritetään löytää vähän kesävaatteita. Oh. Nyt pieni kahvitauko. Mä ostin Hollisterilta tollasen kollegepaidan. Seuraava kohde löytyy täältä. What about lunch? Me ollaan tässä nyt shoppailtu muutama tunti ja kohta mennään varmaan syömään. Cheesecake Factoryn Snickers juustokakku. Nam. Mm. Me tultiin nyt takas hotellille ja tossa edes istui joku nainen ja se sanoi, että se rakastaa meidän matchaavia outfitteja. Meillä on siis tänään valkoiset paidat ja siniset farkut, niin me näytetään ihan samalta. Mä voisin nyt nopeasti näyttää, että mitä mä ostin tänään. Mä en siis hirveästi ostanut, mutta näytän silti. Eilen tuolla kadulla joku mies kysyi meiltä, että ollaanko me kaksosia, kun me näytetään ihan samalta. Kiva, että ihmiset luulee, että me ollaan kaksosia. Mutta siis mä ostin tällaisen lippiksen, koska tuolla on ihan tosi kuuma. Ja tänään mun päänahka vähän palo täältä. Niin lippis, koska huomenna me mennään Universal Studioille, niin pitää olla ulkona, niin ostin tän. Sitten Hollisterilta ostin tällaisen kermanvärisen kollegepaidan. Ja sit siinä on toi Hollister-teksti. Mutta nyt vähän lepiä ja sitten dinnerille. Kello on nyt 6:30 ja mä vaihoin vähän vaatetta, kun mä olen lähdössä syömään päivällistä Emanin kanssa. Eman siis lenti kanssa tänne Los Angelesiin, niin mennään nyt treffaa sitä ruoan merkeissä. Hyvää huomenta. Tänään on keskiviikko aamu. Kello on vasta vähän yli 8 ja mä oon täällä jo syömässä aamupalaa. Ja mä kävin jo suihkussa ja laittauduin, koska tänään me mennään tonne Universal Studiolle koko päiväksi, niin pitää olla ajoissa liikenteessä. Eilen illalla me käytiin Emanin ja sen kihlatun kanssa dinnerillä ja sit haettiin vielä jätskit ja ajeltiin vähän tuolla ympäriinsä, niin oli kyllä kiva ilta, mutta... Are you excited to see Harry Potter? So excited for Harry Potter. Joku täällä on Harry Potter -fani. Some point we can take Starbucks. Oh, I heard Minion. Siellä on Minion. Tää on niin makea paikka.
My name is Optimus Prime, do you remember? I'm on the studio tour. Show him that designation in honor of an old NBC show of ours called Emergency. A real working motion picture and television. It's a key role getting Marty McFly back to good old 1985. It's also appeared in other great productions like Psycho 2. The classic To Kill a Mockingbird. Next to these prehistoric vehicles from the Flintstones with John Goodman and Rick Moranis worlds. You won't see the glass on the gyrosphere because it never existed. The glass was digital and added later on because glass is tricky to film. It's reflective. Never want to catch reflections of crew members, equipment, anything behind the scenes that gives the game away. Overhead sprinkler systems spray water straight up and out so it falls naturally, and bam, instant rain whenever we need it. A tracking shot. One fluid, continuous camera move, no cuts or edits. Makes it feel like it's all happening right there in front of you in real time. It's a great technique. We employed it recently in our film. Thing everyone in suburbia can appreciate. It's a good neighbor. I'm talking about the big purple house in the right side corner up ahead here. You see that big purple house that actually used to belong to the Munsters. He's trying to get the business up and running again. He's got 12 cabins, 12 vacancies, maybe just starting with room one there, trying to get it. Oh, no, okay, all right. Okay, wow. That's a lot right there. It's gross. So some of you might be asking yourselves, and the answer is yes. That is a real 747 that was bought and destroyed to make this scene possible in War of the Worlds. The airplane crashed some sites. It was a perfect example. Yeah. Me ei löydetty mitään hyvää ravintolaa, niin me haettiin tosta vastapäätä olevasta ravintolasta meille ruokaa. Ajateltiin pitää leffailta. Is this your avocado toast? Carmen tilas päivälliseksi avokadoleivän. Oh my god, this looks good. Ja mä tilasin itselle salaatin, joten nyt katsotaan, onko se hyvä. Tässä on mun päivällinen. Hyvää huomenta rannalta. Kello on 6:10 ja me tultiin katsoa auringon nousua. Me haettiin aamupalaksi tällaiset smoothie bowlit ja ai vitsi, tää näyttää hyvältä. Ja me tultiin syömään sitä tänne rannalle. Me käytiin hakemassa vielä aamukahvit. Ja nyt me mennään katsoa skeittipoikia. I said we are going to watch the skater boys. Me mennään kattoo meidän skeittipoikia. Me käytiin rannalla ottamassa päiväunet ja nyt me mennään syömään lounasta. Me tultiin drinksuille. Are we in Hawaii? Of course. Sitten vähän päivällistä.
Dinner with a view. As blurry as my mind. Are you fucking kidding? Well, what's going on? No. Dinner with a view. Hyvää huomenta, se olisi jo perjantai-aamu ja me odotellaan tässä Uberia, koska me lähdetään katsomaan Walk of Fame, joten tänään sellaiset plääni. Täällä siis ollaan tällä hetkellä ja turistit ottamassa kuvia. Me käytiin äsken tuossa Walk of Famella ja sitten käytiin tsekkaa myös se Hollywood sign. Ja nyt ajateltiin vähän käppäillä täällä ympäriinsä. Mut siis just kun me oltiin venäläämässä Uberia, niin siihen tuli jotain poikia. Ja ne kysyi, että mikä voisi niinku tehdä meidän päivän paremmaksi. Niin sit mä sanoin, että laulakaa laulu. Niin sitten ne laulu laulun, niin mä voin laittaa tähän sen laulun. Se oli niin söpö. My mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. I was so good, I did my job. Didn't see what's going on, and now I know. Me käytiin katsomassa vähän skeittaajia ja nyt me tultiin tähän rannalle katsomaan auringonlaskua. Ja sit me etsitään joku ravintola, mihin me mennään syömään. Hyvää huomenta lauantai. Tänään on meidän viimeinen kokonainen päivä täällä ja huomenna back to Canada. Ja me ajateltiin aloittaa aamu fotosuutilla täällä rannalla. Mennään vähän ottelee kuvia tollasen mökin kanssa ja sit suunnataan aamupalalle. Mut täällä on aivan ihana sää. Me käytiin äsken tekemässä koronatesti, koska Kanadaan mennessä tarvii negatiivisen testituloksen. Ja nyt mun täytyy ottaa 30 minuuttia. Ja mä oon ihan stresseissä, että jos se on positiivinen, mulla ei siis ole mitään oireita, mutta silti mun on pakko päästä Kanadaan huomenna, niin tulee pitkät 30 minuuttia, mutta Mä sain mun covid-testin tuloksen ja se oli negatiivinen, eli mä pääsen matkustamaan Kanadaan huomenna. Mä olin ihan stresseissä, mutta nyt mä voin rentoutua. Meillä on tänään rantapäivä tiedossa. Me mennään ekaksi hetkeksi katsomaan skeittipoikia ja sitten rannalle. Täällä on ihan superlämmin. Carmen is enjoying. You're like, Täällä koko päivä, ai että. Tää on eka päivä, kun täällä tarkenee ilman, että on yhtään kylmä, niin ihanaa. So we can eat. Nachos. Jälkkäriks tämmönen.